Ilman merkitystä ollaan tuuliajolla. Myrskyssä se voi olla jopa vaarallista. Vieläkin törmää usein missio- ja visiolauseisiin, jotka ovat jotenkin tyhjiä ja mitään sanomattomia. Halutaan tulla johtavaksi, parhaaksi, ykköseksi tai asiakkaan luonnolliseksi valinnaksi. Näkee, että oikeasti ei olla tosissaan pohdittu syvempää merkitystä. Sellaista, joka saa asiakkaat ja omat ihmiset innostumaan. Sellaista, joka kertoo, miksi valittu suunta on tärkeä. Sellaista, joka on purettu käytännöllisiksi elementeiksi. Johtajan tärkein tehtävä on synnyttää tekemiselle merkitys. Pohtia yhdessä, miksi se on tärkeää ja mitä se tarkoittaa. Parhaat tekevät siitä konseptin, jonka avulla he ovat jatkuvasti askeleen edellä. Unohda latteat, missio- ja visiolauseet. Tee merkityskonsepti.